Tervetuloa Matt tai Kuihin, eli Kuitunen kokkaa tällä kertaa aivan yksin. Tällä kertaa saimme Chef Membersien arvonnassa ne seuraavat tuotteet käytettäväksi, eli maapähkinävoi, jyväsinappi, artisokka, punasipuli, smetana ja juusto. Ja näistä sitten vapaavalintaisesti voi käyttää kaikkia, mutta vähintään 3. Ja Kuitunen löysi tällä kertaa kaupasta sitten 4 eri vaihtoehtoa. Eli löydettiin maapähkinävoi. Tämä on super chunky, eli Kuitunen tykkää, että maapähkinämoissa, eli natseissa on sattumia. Hyvä sinappia. Artisokka. Ja sovitan, että tämä on punasipuli. Tästä lähemmäksi punasipuli, niin Kuitunen ei löytänyt tällä kertaa. Eli nämä on, mitkä otettiin käyttöön nyt sitten tällä kertaa, niin Chef Membersien haasteeseen. Mutta tähän sitten tulee lisäksi. Tämä on erittäin yksinkertainen sepuska. Oliiviöljy tulee lisäksi. Ja sitten, jos ihmettelette, että mitä ihmettä tästä tulee, tietynlainen salatti. Ja salattihan tietenkin niin ei voida sitten tehdä, että jos ei siinä ole kunnolla pekonia. Tämän voi sitten soveltaa kanaa tai mitä tahansa. Kuitusen testauksessa niin pekoni on toiminut erittäin vallan mainosti, ne antamaan vähän lisää proteiinia. Ehkä yksinkertaisuudessaan helppo muistaa jyväsinappi ja sellainen ruokavuusiltallinen maapähkinävoito, samanlainen satsi, ehkä semmonen ei ollut ruokalusikallinen, oliiviöljyä. Nyt kaikki mitä meillä on, ruokalusikallinen ja ruokalusikallinen vettä. Sitten kun me sotketaan se hyvin, siitä tulee todella netin näköistä. Ja koska olemme internetin ihmeellisessä maailmassa, artisokan sydämet on laitettu vähän pienemmäksi palaseksi. Punasipuli on pilkottu pieneksi ja pekoni on saatu paistettu sopivan mustaksi. Ja mitä tässä on jäljellä? Artisokat kippoon, sipulit kippoon, kaikki sinne vaan. Pekoni, tehdään sit vähän tehdään pekonista vähän pienempää. Onneksi ei satu yhtään sormi suoraan pannulta. Vähän pienemmäksi näin. Tälleen nätisti, tähän mitään veistä tarvitaan. Kokit mitään veistä tarvitse pilkkomiseen. Toisen hyvä. Sitten meillä on tämä meidän kastike sekaan. Sotketaan hyvin. Ja koska Kuitunen on flunssassa, niin Kuitunenhan ei maista yhtään mitään. Otetaan siitä maistiaista. Ja flunssassahan on aina vallan mainio kokata, koska noin sun nenäontelot niin on sen verran täynnä ylimääräistä, että sä et todennäköisesti maista mitään. Sanotaan, että tää on ekstraa myös, ei pakollinen, mutta ruokalusikallinen kalakastiketta tai sellainen teelusikallinen niin suola. Sotketaas. No niin. Sehän on varmaan passeli. Sitten laitetaan se
kauniisti esillä. Ai, täällä on puhtaita lautasia, niin kuitenkin joutuu tiskaamaan, että saada esittelylautan. On tääkin. Noin. Tää lähti siitä, että yleensä meidän rakas vaimo kokkaa, mutta kerroin hänelle nämä einekset. Hän sanoi, että hänelle ei oikein minkäännäköistä ideaa, niin sitten kuituna fuusiokokki testaili tässä jonkin aikaa ja saatiin tällainen kanssa. Nyt sitten käydään antamassa maistiaiset vaimolle ja katsotaan, mikä on lopputulos, arvio, niin edespäin. No. Artisok, bacon, everything. Natuak. Sauvo. Siellä sanottiin liian suolasta ja siinä sanottiin, että liian hapanta. Kuitun onnistui täydellisesti. Bon appetit.